5, 4, 3, 2, 1, mene! Vähän vasenta! Tuolta vähän vasenta mennee. Nypypäältä kääntyy vähän lisää. Jarrutota yhtään. Joo. Siinä oli Hotti ja kumppanit. Sieltä nypyn jälkeen vähän vasenta. Vähän lisää vasenta. Auke. Nypyn jälkeen vähän oikeeta, ei paljon. Siitä vähän. Tuolta vähän vasenta. Heti oikeelle. Ja vähän vasenta. Oikeelle tosta vähän enemmän. Vähän oikeelle. Ja vielä nypypäältä kääntyy vähän oikeelle ja vähän vasemmalle. Vähän enemmän kuin äskenen. Ja vielä siitä. Ja pitkä on. Ja oikeelle kääntyy. Ja vasemmalle loivasti. Oikeelle loivasti. Jatkuu pitkälti. Ja vasempaa tiukka. Ja kääntyy vasempaa vielä. Ja oikeelle. Vähän oikeelle. Vähän lisää ja vasemmalle, tuolta vähän enemmän. Menee pitkälti. Ja vielä pitkä. Ja oikealle samanlaista, samantyylistä pitkää. Valtionmerkki mutka vasemmalle. Eli nypyn jälkeen varmaan kääntyy heti tiukasti. Ja oikeelle siitä. Vittu, lyö tuo perää ihan ihmeellisesti. Ei, no liian löydät nyt. En tiedä mitään. Ihan kuin iskarit ei ottais kunnolla. Hyvä ei oo mikki. Oikeelle vähän. Tuosta menee oikeelle. Ja vasempaa vähän tiukempi. Ja vasempaa vähän. Ja oikealle vähän tiukempi. Ja vasempaa tiukka. Oikealle nypyn jälkeen. Ja vähän vasenta. Ja vasemmalle menee. Ja siitä voi mennä ja sitten vähän oikealle. Tuosta kääntyy lisää vähän ja heti vasen. Vähän tiukempi. Oikeelle vähän. Miten tää menee? Vähän vasenta. Anna mennä, anna mennä. Vähän vasenta. Ennakkomerkki 90 oikeelle. Tuosta noin pienelle tielle varmaan.
painaa vasenta. Ja vasenta tiukka. Sieltä nypyn jälkeen vähän oikeeta. Ja oikeelle siitä vähän. Vasen heti. Anna mennä vaan. Siitä vasenta vähän. Ei oo paljon vähän. Ja vasenta vähän ja heti oikeelle. Ja siitä oikeelle vähän. Täällä kolmio vasenta. Vähän tiukempi. Siitä oikeelle vähän. Ja vähän vasenta. En tiedä miten tää menee. Joo. Oikeelle vähän se. Vähän vasenta. Vasenta lisää. Vähän tiukempi. Oikeelle loivasti. Oikeelle tiukka. On tiukka. Vasemmalla samanlainen. Vasenta. Oikein heti tiukka. Ja vasemmalle. Anna mennä. 4-5 ennakkomerkki. Ei vielä tästä. Siitä oikea heti perään samanlainen. Varo sitä. Sitten oikealle tosta. Varo vähän. Vittu mitä nyt. Oikealle siitä. Siitä vasuriin vähän. Ei nää. Vasempaa tiukka. Siitä vasempaa. Vasempaa. Heti oikein. Okei. Vasempaa tiukka. Ennakkomerkki oikealle 90, tässä menee vielä. Kato vähän, ettei ihan. Ja siitä 90 vasen. Ja heti siitä antaa palaa. Nyt ollaan vissiin vähän isommalla tiellä. Vasemmalle. Siitä vähän vasen heti oikein. Vähän vasen. Anna mennä. Siitä vähän vasen. Ja heti oikee. Ja vasemmalle samanlainen. Vähän tiukempi. Tiukkaa. Siitä anna mennä vaan. Ja vasemmalle. Oikeelle tiukka. Vähän vasenta. Oikein. Vähän vasenta nypyn jälkeen. Ja oikeelle pitkä tommonen tiukka. Ja oikeelle siitä vähän. Ja tuolta vähän vasenta. Voi mennä ja siitä vähän oikealle sen jälkeen sitten. Nypyltä menee miusta oikealle tuolta sitten. Ja pyöree pitkä. Ja vasen heti. Anna mennä oikealle samanlainen. Ja ennakonmerkki. Anna mennä. Siitä anna mennä. Ja maali. Uhuijakkaa mitään pyöritystä. Ei jäädä. Vittu, mä olin ihan hukassa tän saatana kirjan kanssa, kun perkele tänne kaikki saakeli liikennemerkit ja kaikki merkitty tähän kirjaan nyt, kun... Ei vittu. Aika huonossa kunnossa oli se pientie. No oli. Mikä se joku löi tohon oikealle eteen? Siinä oli maakivi. Mä koitin mennä, jos oltais ajettu siinä urassa, niin se olisi suoraan lyönyt siinä. Joo. Mutta ei vissiin puhennut rengas. No ei tää ainakaan vetele. Tuo on höyryvää, tuo poikien auto. Rattikin on vielä tuota melko samassa kuin missä se oli. Taitaa olla jarrut vaan pojilla höyryä. En tiedä. Ainakin haisee kyllä aika pahan.
ei se ole edes käynnissä. Perkele, tultiin 20 sekuntia kovempaa kuin Starle. Niillä on ollut kyllä ongelmia. No, nyt katsot, näkeehän sen tosta. Joo. Se on startilla, kun se pyörittää nyt. En tiedä. Nyt kun me tiedettäis, että minkä kellon mukaan me mennään tonne seuraavalle aatelle, niin ois kova juttu.